Olen Markus Schöberi ja toimin tutkijana Luovain hankkeessa. Olen taustaltani yhteiskuntatieteiden maisteri ja taiteen maisteri. Teen väitöskirjaa Tampereen yliopistossa mediatutkimuksen puolella. Tutkin tällä hetkellä generatiivisen tekoälyn soveltamismahdollisuuksia luovan ja kulttuurialan kentällä. Generatiiviset tekoälyt ovat muuttaneet merkittävästi luovien alojen toimintakenttää. Ja vaikka tekoäly ei muuttaisikaan jokaisen graafikon tai taiteilijan toimintatapaa, täytyy jokaisen tekijän asemoida itsessä suhteessa tekoälyn muuttuvaan maailmaan. Tutkijana voin auttaa luovan alan tekijöitä tuomalla uusia välineitä heidän kenttänsä hahmottamiseen. Luovan hankkeessa tehdään soveltavaa tutkimusta. Hankkeen tavoitteena on auttaa luovan ja kulttuurialan toimijoita hyödyntämään tekoälyä omassa tekemisessään, joten tutkimustyöni ensisijaisena tavoitteena on tuottaa hankkeelle työkaluja kyseisen päämäärän saavuttamiseksi. Tutkimuksessa hyödynnän monipuolisesti laadullisia menetelmiä. Lähestyn useimmiten tutkimuskohteita etnografisesta näkökulmasta, eli pyrin hahmottamaan ilmiöitä kokonaisvaltaisesti. Tutkimustulosten perusteella voidaan tehdä erilaisia yleistajuisia ohjeita ja oppaita, joita luovani ja kulttuurialan toimijat voivat hyödyntää omassa työssään. Tekoälyn kentällä tapahtuu merkittäviä yhteiskunnallisia muutoksia. Uskon siis myös tulevaisuudessa pysyväni tutkimuksessa tavalla tai toisella kiinni tekoälyn yhteiskunnallisissa muutoksissa.